No niin, katsellaan vähän, että mitenkä pendantti ja sitten joku tän normi alusta eroa. Nyt jos laittaa jääpalaa sinne vähän. Sitten pari. Tohon noin yksi ja tonne sitten toinen. Ja katsotaan vähän, että kumpi alkaa siitä niinku nopeammin sulamaan. Ja nyt jos ottaa vähän väliaikatietoja ja katsoo tonne. Ja siis nää on ihan by the way hanavesijäänpaloja, että edes lähdevettä ei oo tässä käytetty. Mutta tuolla pendantin puolella alkaa selkeästi olemaan jo vähän vuotoa niin sanotusti. Toi nyt ei oo juurikaan hirveästi sulanut siihen ympärille. Täällä jos mä vähän nostan tuota tästä pois, niin oho, perä. Siellä ei oikeastaan oo mitään. Tästä pendantin päältä toi pois, niin siinä on jo jonkin verran sitten. Ja käytännössä tää kaikki perustuu siis siihen, että tää pendantti tuottaa negatiivisia ioneita, jotka taas sitten vaikuttaa veden kanssa. Pienentää sitä veden molekyylikokoa, joka sitten aikaan saa, kun vesi on kiinteässä muodossa, eli jäänä, niin aikaan saa sen, että se sulaa nopeammin. Tuommoinen lyhyt ja yksinkertainen nopea review tässä.